Mä käytän mieluummin tämmöistä vaellus-, maastokenkää, varsikenkää, mieluummin kuin kumisaapasta. Mä koitan tänään perustella, että miksi. Mulla on tässä esimerkkinä tänään Hikes Nature One GTX, ja se GTX tulee siitä, että tässä on Gore-Tex-kalvo. Eli kalvollinen kenkä. Tämä on nahkakenkä, kumipohja toki, ja täällä on tämmöinen kumireunus reunuskengässä, mutta nahkakenkä. Kangas vuori, sen jälkeen siellä on hengittävä kalvo, ja sitten on nahkapinta tässä. Päästää mun jalasta nousevan hien pois, niin sanotusti hengittää. Mutta sitten toisaalta, kun tänne tulee astuu vesilätäkköön ja tähän tulee vettä päälle, niin estää sitä vettä pääsemästä kenkään. Tämä on hyvä kilpailija kumisaappaalle useimpiin jahtimuotoihin. Toki jos on sille, että kyttää iltalennolla jossain matelikossa tuoni sorsaa, niin on siellä kumisaappaalla hyvä tuoni seisoa tai jossain majavapurolla, mutta useimpiin jahtimuotoihin erittäin hyvä valinta. Tällä voi astua veteen. Esimerkiksi kun kävelee jostain purosta ylitte, niin se riittää. Mutta sitten jos ollaan pitkiä aikoja ollaan siinä vedessä, niin silloin kannattaa niin ajatella kumisaapasta. Tämmöistä on vaikea saada rikki tätä kalvoa päiväkäytössä. Siten, että tekee reissuja, käy tuoni jahtilenkkiä tekemässä ja tulee illaksi tuvalle tai tuoni eräkämpälle tai kotiin. Mutta sitten jos ollaan viikko tai useita päiviä ollaan siten, että kenkä on koko ajan märkä. Ja käy niin, että tämä nahka, joka on tässä pinnassa, niin se nahka venyy ja sitten se kalvo ei veny siellä mukana. Niin silloin se alkaa vuotamaan. Ja sitten semmoisesta kohtaa, mistä kenkä taittuu, niin se alkaa vuotaa. Mutta hyvin vaikea saada päiväkäytössä rikki, mutta kyllä sen sitten saa pitkässä juoksussa menemään joskus. Tämän etuja on erittäin hyvä pito. Se on jäykkä. Askelluksi ottaa iskut hyvin vastaan, askeltaa mukavasti. Tämä tukee nilkasta ja on tietenkin se hengittävyys kumisaappaaseen verrattuna. Ja sitten on tämän nauhoituksen tuomat edut. Tämmöisestä puhutaan, että tämä on jo korkea vartinen tai normaali vartinen vaellusmaastokenkä. Jos olisi matala, niin silloin täällä ei olisi käytännössä vartta lainkaan, että heti tämän nilkkakoukun jälkeen niin puuttuu nauhoitukset. Ja sitten jos on yksi tämmöinen nauhalukkopari täällä, niin puhutaan midivartisesta. Ja sitten tämä on vähän niin kuin se normaali. Tästä on vielä olemassa semmoinen, että on kaksi nauhalukkoa täällä lisää, että on semmoinen high, korkea versio sitten. Metsästäjä kulkee polkujen ulkopuolella, vaeltaja kulkee poluilla ja metsästäjä maastossa, niin kannattaa olla tämmöinen normaalivartinen tai sitten jopa se pidempi vartinen. Se ei ihan niin hyvin hengitä ja sitten se vähän vaatii tottumusta, että se tulee akillesjänteeseen eri lailla, mutta kyllä tiedän, että tällä niin aika vaikeeseen maastoon jo pääsee. Nauhoituksesta, mulla on tässä toisessa on auki nauhat, niin näkee, niin täällä on eka kiinteillä nauhalenkeillä, on kolme paria ja sen jälkeen tässä on yksi avoimella nauhalenkillä ja sitten täällä on tämmöiset vähän syvemmällä olevat. Ja nämä on semmoiset lukolliset koukut, eli tänne kun laittaa ja vetää, niin se pysyy siellä. Se ei luista, se on kiinteästi siinä. Kun sen sijaan tämä, joka on täällä avoimessa, niin tämä liikkuu täällä. Eli tämän voi lukita näistä keskimmäisistä tai syvemmällä olevista lenkeistä, jolloin nauhoituksessa voi jättää tuolta lukittuna, jolloin nauhoituksesta voi jättää tämän jalkaterän kevyemmin löysälle ja sitten kiristää varren, jolloin se tukee nilkkaa. Tai toisinpäin, että se on täältä alhaalta laitettu kireelle ja sitten jätetään tämä nilkka löysemmälle. Niin sitä pystyy hyödyntämään.
Ja nauhoituksessa toki säätöä on koko matkalla, mitä ei tapahdu kumisaappaaseen. Sitä saa kyllä sukan mukaan ja sitten jos jostain syystä kipeytyy jalka tai muuta, niin saa sitten säädettyä. Tässä on kumireunus ja mä tykkään juuri tämmöisestä kengästä, missä on tämä reunus. Tämä estää kiven iskuja, jotta ei pääse rikkomaan tätä nahkapintaa. Kun kävelee maastossa, niin ne kopisee tätä vasten. Ja sitten jos on polvisillaan maassa, niin silloinhan kengän kärki tulee maata vasten. Niin tämä kumi täältä suojaa sitä kenkää. Kun puuhastelee nuotion äärellä tai suolistaa sitä eläintä tai muuta, niin silloin on hyvä se. Ja tuo käytön jälkeen pitää huoltaa kenkä. Se on sen kengän kestävyyden kannalta olennaista. Kuivataan ilman pohjallista. Pohjallinen erikseen. Ja sitten kun laitetaan kuivumaan, niin jos se laitetaan tästä vaan roikkumaan, niin tässä hankkii tämä kärki olla vähän kantapäätä ylempänä. Jolloin se kosteus, mitä siellä sisällä on, niin se muuttuu vesihöyryksi, niin sehän nousee tänne kärkeen. Ei se pääse täältä kengästä pois. Jotta se tulisi pois, niin kengän pitäisi olla tämmöisessä asennossa mielellään. Sitä saa vähän tuoni autettua sillä, että laittaa sen täältä tuoni koukkuihin näin, niin nyt kantapää on aavistuksen ylempänä. Tai sitten voi kuivata sitä niin, että se on tämmöisessä asennossa, jolloin se kosteus poistuu sieltä. Nämä on uudet kengät. Tämä nahkapinta on tämmöinen hyvin vähän mokkamainen vielä tuommoinen matta. Mutta sitä pitää huoltaa. Nahkaa pitää rasvata. Kun nahka kuivuu, niin se alkaa murenemaan. Sen pitää olla vähän kostea, että se toimii ja siihen laitetaan rasvaa. Mulla on tässä pari tuhatta kilometriä kävellyt kengät. Näitä on rasvattu. Kaipaisivat taas vähän rasvaa, mutta se pitää sen nahan kunnossa. Ja tiedän, että jos 2000 kilometriäkin kengillä kävelee ja ne on edelleen hyvät, niin silloin se on kestävä kenkä. Ja 2000 kilsaa jos kulkee, niin siinä tulee kyllä jotain riistaakin jo vastaan. Että kyllä sieltä jotain riistaloukouksia pääsee tekemään. Kengät tykkää, että niillä kävellään hyviä jahtikilometrejä.